Mä en ole ammatiltani graafinen suunnittelija, enkä osaisi itse suunnitella puoliikaa näistä logoista, joten älkää ottako kaikkea täysin tosissaan, mitä mä sanon tämän videon aikana. Jokaisella eSports-joukkueella täytyy olla logo, samoin kuten perinteisillä urheilujoukkueilla, jotta tietää ketä kannattaa. Logo tuo joukkueelle vahvan brändin ja tunnistettavuuden, joten miksi ihmeessä niitä täytyy vaihtaa. Mut löytyy edellisiä videoita varten valtava määrä eSports-joukkueilla eri logoja, joten käydään läpi, mitkä on mun mielestä epäonnistuneimmat uudelleen brändäykset. Aloitetaan yhdestä legendaarisimmasta organisaatiosta Complexitystä. Selkeä muotoilu, erittäin legendaariset värit. Joukkue paransi tätä logoa pikkusen tämän näköiseksi tossa muutama vuosi sitten, ja sitten he vaihtoi vielä tuonne punaisen L:n pois, ja tässä me saatiin yhä toi sama legendaarinen muoto säilytettyä tässä logossa. Mutta sitten 2019 organisaation osti Dallas Cowboys, ja silloin oli aika vaihtaa värit ja logo NFL-joukkueen mukaiseksi, pilaten Complexityn koko historian eSportsissa. Näin ikään. Omasta mielestä joukkueen olisi ehdottomasti pitänyt säilyttää vanha logo uuden väreillä tai toistepäin. Niin, tossa olisi mun ehdotus tuolle nykyiselle logolle. Eikö tämä toimisi paljon paremmin näin päin? Että tässä olisi heidän logo, tai sitten toistepäin, että otettaisi toi niin alkuperäinen punainen väri ja vaihdettaisi se tuohon siniseen joukkueeseen, näin. Ja sitten vielä voidaan vähän viritellä, niin otetaan toi harmaa väri ja jätetään se niin tolle alueelle. Noin. Tässä olisi ne Complexity. On muuten aivan törkeästi tyylikkäämpi kuin tää nykyinen versio mun mielestä. Tää on hieno itessään logona, mutta tää on liian tämmönen yritysmäinen, tää on liian tylsä, tässä ei oikein oo mitään. Niin, tää versio tästä logosta, tai sitten tää versio, mun mielestä toimisi niin paljon paremmin. Eli jompikumpi näistä voisi olla se mun lemppari. Lempparuratkaisu tähän logo-ongelmaan. Sitten Gambit. Gambitissa taas näemme, kuinka turhia moni uudelleen brändäyksistä oikeasti voi olla. Joukkue on alusta asti pelannut yksinkertaisemmin Sheriff-logon alla, mutta siitä on pitänyt hienosäätää aina silloin tällöin. Logo on silti periaatteessa täysin sama kuin alun perinkin, joten miksi tätä kutsutaan uudelleen brändäämiseksi? Okei, katsotaan toi alkuperäinen logo tosta. Sitten vähän hiottu logo tässä näin. Ja sen jälkeen viimeisin logo ton näköisenä. Mä en nähnyt oikein mitään syytä, että miksi tätä on lähdetty hiomaan. Mun mielestä on ylipäätänsäkin tosi ruman mallinen logo. Tässä ei ole mitään ihmeellistä tai hienoa. Uudessa logossa mä tykkään todella paljon siitä, kuinka tää muoto niin on saatu todella hyvin tähän G-kirjaimeen niin säilytettyä. Tää on mun mielestä tosi makea, että kuinka tästä tulee niin G-kirjain, eli Gambit. Niin. Toi on, mistä mä tykkään tossa uudemmassa logossa. Se on ehkä yksinkertaisin näistä. Ja silti tää tuntuu jotenkin turhalta. Ylipäätänsä lähdetään tästä niin virittelemään sitä eteenpäin. Seuraavaksi North. North oli tanskalaisen jalkapalloseura FC Köpenhagenin eSports-joukkue, jota kuitenkin johdettiin alusta asti niin huonosti kuin vain on mahdollista. Joukkue käytti yksinkertaistetumpaa versiota Fudis-joukkueen logosta, mutta jostain ihmeen syystä tätä päätettiin muokata 2020. Organisaatio koki tarvetta hakea enemmän viikinkiteemaista ulkonäköä, ja niinpä logokin muutettiin muistuttamaan viikinkikaiverruksia. Tämä uusi versio vaan sai leijonan näyttämään siltä, että sillä oli valtava yläpurenta, ja moni pilkkasikin tästä eteenpäin joukkuetta nimellä North. Mutta ei siinä, Norfia tulla näkemään enää eSports-pelikentillä, kun koko joukkue lakkaudettiin tämän vuoden alussa. North piti värit yllättävän samoina näissä logoissa, mutta sitten sen jälkeen tästä jälkimmäisestä me ei enää edes nähdä, että onko tää leijona vai ei. Ja just tää yläpurenta homma naurattaa aina, että se näyttää tältä. Tältä toi näytte leijona, että suu menee tossa. Tää fonttijuttu on mun mielestä tosi makea, että käydetään vähän niinku riimuja ja muita. Siitä mä tykkäsin tässä uudistuksessa, mut miksi ihmeessä tätä logoa piti lähteä muuttaa? Et eikö se olisi toiminut näin, että oltais vaan otettu toi teksti tosta, vaihdettu se tän nykyisen logo alle, ja sitten sen jälkeen vaikka otettu toi väri vielä ja viritetty se näin. Niin mun mielestä tossa olisi paljon parempi ja toimivampi. Toimivampi logoversio kuin toi uudistun nykyinen.
Sitten vuorossa Ense Esports, eli nykyään pelkkä Ense. Ihan ensimmäiseksi on pakko sanoa, että organisaation nimi, joka laustaan eri lailla suomeksi ja englanniksi, on todella huono nimivalinta. Sekä olisi kiva tietää, mitä ihmettä Kreikan mytologian hahmolla on tekemistä suomalaisjoukkueen kanssa. Ensen logo oli alun perin hieman sekava kaikkine teksteineen ja viivoineen, mutta 2016 hienosäädetty logo on todella ikoninen CS-logo tuhansien fanien mielestä. Miksi ihmeessä sitä sitten piti lähteä sörkkimään lisää viime syksynä, kun värejä tehostettiin ja Enceladus jättiläinen valtaa nyt vielä isomman alan logoista? Joukkueen markkinointi on selkeästi ottanut vaikutteita Starbucksilta. Terkkuja Tompalle, nyt ei Tatskassa ole enää mitään samaa nykyiseen Enseen. Mä tykkäsin näissä vanhemmissa logoissa siitä, kuinka paljon paremmin nää toi tuota punaista väriä niin esille, mutta yhden jutun, minkä mä olisin halunnut tehdä noille vanhoille, minkä mä itse asiassa tein moneen videoon, missä mä käydin tätä logoa thumbnailissa, niin pikkusen enemmän saturaatioa, saadaan vähän enemmän väriä, niin se näyttää paljon tyylikkäämmältä tähän tapaan. Tässä nykyisessä logossa taas värit on vedetty todella yli, mutta omasta mielestä ihan tyylikkäällä tavalla. Asia, mistä mä en todellakaan tykkää, niin on tää teksti. Mä en ymmärrä, että mikä idea siinä on, että on valittu noinkin ruma sekava fontti. Mä ymmärrän, että haetaan vähän semmoista pelivibaa ja tällaista, mutta kuitenkin me puhutaan niin maailman tunnetusta ammattilaisurheiluorganisaatiosta, eikä mistään nettikahvelasta, niin todetaan teksti pois. Tähän uuteen logoon voisi jopa toimia, että sinne taustalle lisättäisi toi sama punainen väri vielä uudestaan takaisin. Eli esimerkiksi tähän niin tapaa voisi toi efekti toimia. Toi voisi olla ihan hyvä. Toinen vaihtoehto olisi se, että lähettäisiin nyt rakentaa tosta noin ja vedettäisiin toi reunimmainen osa niin punaiseksi. Ja me päästäisiin ehkä lähemmäs tota nykyistä logoa. Kuitenkin tykkään tästä oranssin väristä, se on mun mielestä parempi kuin tää niin sanottu ruskea väri, mitä näissä edellisissä logoissa käytettiin. Tää nyt ei ole kauhean tyylikäs markkinointivärinä. Mut mitä jos me lähettäis hiomaan noita värejä tuolta keskeltä enemmän, esimerkiksi totakin punaiseksi, toikin voisi toimia noin päin, ehkä vähän paremmin. Mä ymmärrän hyvin, minkä takia Ense haluu yksinkertaistaa tätä heidän logoa, mutta se tuntuu silti osittain vähän turhalta, että lähdetään rakentamaan tällaista, ja tää on mun mielestä silti todella sekava tää itse hahmo, että mä ehkä lähtisin kokonaan uutta ilmet hakemaan tälle joukkueelle, jos sitä aletaan tälleen pikkuhiljaa viilaamaan edestakas. Sitten SJ Gaming. Alun perin Sotkamon Jymyn eSports-joukkueen alkanut organisaatio päätti 2019 silti pitää SJ-nimi kirjaimet, vaikka se irtautui omaksi yhtiökseen. Ja pakko kyllä ihmetellä, että miksi ihmeessä. Alkuperäinen pesisjoukkueen logo oli jo parhaimmillaankin keskiverto, mutta uusi punainen SJ-kolmio ei paljon kohentanut ulkonäköä. Omasta mielestä joukkueen ylivoimaisesti paras ilme nähtiin Arctic Invitational-turnauksessa, kun joukkue pelasi lätkän M-pelipaidoista tuunnetulla versiolla. Joukkue päätyi silti jatkaa vanhalla logollaan, ja 2021 oli pakko vaihtaa logoa vaihtamisen ilosta, kun muutkin niin tekee. Joten nyt meillä on vielä vähän sekavampi ja oudomman värinen logo käytössä. Vaikea rakentaa brändejä kannatusta Suomessa, jos päävärit ovat muutamassa vuodessa vaihtunut 4 kertaa. Eli otetaan taas kaikki noi eri vaihtoehdot, mitä me ollaan nähty tässä vuosien varrella. Sotkamon Jymy, ja joka taipui sitten pelikentillä muotoon Superjymy. Siinä oli haettu tollaista kolmiomuotoa. Se oli makea idea omasta mielestä ehdottomasti. Että saatiin siihen tollanen niin sanottu vaakuna, mikä on tuttu monessa myös CS-joukkueessa. Mut sit sen jälkeen, niin mitä ihmettä tässä lukee. Mun mielestä tää ei oo toimi oikein. Sitten tää niinku iso kolmio tuntuu aivan turhalta tässä ympärillä. Eikä tosta S:stä ja J:stä ihan oikeesti saa niinku minkäännäköistä tyylikästä versioa tehtyä. Samoin mä ihmettelen sitä, että eikö täällä käytetty liilaa ja oranssia, sen jälkeen punaista ja pinkkiä. Et niinku, minkä värisessä paidassa mun pitäisi nyt fanina tulla tonne areenalle kattoo tätä matsia. Samoin myöskin kun nähtiin tää Arctic Invitational-paita, mikä on mun mielestä yksi makeampia pelipaitoja, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä. Niin mihin näistä logoista nämä värit matchaa? Ei yhtään mihinkään. Toinen juttu, että esimerkiksi tää näkyy toi logo, niin pelkästään tuolla hihassa. Et eikö sen olisi voinut laittaa esimerkiksi johonkin tohon kohtaan? Eikö näitä logoja sit niinku tosissaan saa tänne hihoihin?
pelkästään ja sitten tänne alareunaan, missä niitä on jo osittain. Et minkä takia joukkueen oma logo on tuo reunoilla ja sitten tässä on joku tokmanni.fi. Paljonko ne on maksanut tosta mainoksesta? Tämän jälkeen Hellraisers. Hellraisers on täydellinen esimerkki siitä, kuinka pahasti uudelleenbrändäys voi mennä pieleen. Organisaatiolla oli helposti tunnistettava ja yksinkertainen logo, ja joukkue selvisi lähes jokaiseen major-turnaukseen, vaikka menestys niiden ulkopuolella oli vuodesta toiseen heikompaa. Sitten viime vuonna oli aika vaihtaa ilmettä yksinkertaisempaan logoon, ja ai että kuinka kirjaimellisesti se otettiin. Kyllä, tämä on Hellraisersin nykyinen logo. Kaksi viivaa. Kaksi viivaa. Oliko vanhan logon paholainen ja sarvet liikaa sijoittajille, vai miten logosta voi vääntää näin pelkistetyn? Totta kai joukkueen yksi iso yhteistyökumppani on Mazda, eli mulla oli sitä varten hyvä logoidea. Alkuperäinen versio logosta oli toi. Se käytti ihan alkujen alkuun noinkin rumaa logoa, mutta miten sä voit päätyä tähän logoon sit loppujen lopuksi? Et tässä me katsotaan niin 2014 ja 2018 logojen eroa, niin tässä on tehty just se, mistä puhutaan, niin uudelleenbrändäyksestä. Tää on tehokasta, täällä saadaan niistä ilmettä paljon paremman näköiseksi. Mut sit meillä on nämä Angry Birds, niin viivat, mitkä voi suoraan niin asentaa tähän nykyisen logon päälle. Ja näin meillä on niin vihainen lintu siellä saman tien. Tää kyllä ehdottomasti näyttää tää logo paremmalta pelipaidassa, kuin miltä se näyttää tässä esillä, mut silti aivan naurettava homma. Ja sit kun me katsotaan tätä heidän Mazda-sponsoriaan, niin eikö saada tästä heidän logosta nyt viriteltyä paljon parempi vaihtoehto, mitä he vois kokeilla tuolla uutena logona. Tässä olisi niinku sitä jotain, mitä suosittelisin heille. Niin, tossa noe. Sitten se hemmeli teksti siihen alle. Oi. Siinä on Hellraisersin logo vuosimallia 2021. Olkaa hyvä. Jees, erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Tää video vähän venyi ja tässä olikin paljon enemmän näitä logoja ja meni vähän paljon enemmän aikaa, mitä mä kelasin, joten mä päätin jakaa tän kahteen osaan, että olisi vähän helpompi seurata ja katsoa. Joten heittäkää ideoita kolmanteenkin osaa, jos haluatte, ja toinen on nähdään sit varmaankin ensi viikolla viimeistään, niin. Muista tykätä ja kommentoida, jos pidit, ja tilaa kanava, jotta näet aina nämä videot ensimmäisenä. Joten nähdään ensi videon parissa. Moi moi!